Ja Pekkevolli Juunakselle terveisiä, että lykkatille. Niin me ei käytetä automaattia. No en mä haluais käyttää, jos ei oo pakko. Joo. Eli kunnostetaan tuo Texi ja GeForce. GeForce. Ja se on nykyään GeForce. Joo. Teemun kanssa korjattiin, niin tuli GeForce. Niin joo, se oli se lätkä. Niin oli. Joo, niin oli. No on se tehty vähän muitakin muutoksia, mutta ei me nyt ruveta tässä kertaa. Ne on liikesalaisuus. Mutta Mä tosiaan korjattiin, se kesti 3 vetoa. Se porsi 1000 palasiksi. Joo. Nyt vaan Tonnilla on. ymmärretään ottaa 3-kertaisesti osat. Mutta tämä laatikko on ainakin irti. siis eikö me oteta tää laatikko, lyö se elmukelmuihin ja vie varastoon. Niin se on tietysti selvi. Jos sä väyrystä nyt ota sisälle. Laitetaan se. Laatikon kanssa mitä on. Tuo, no mutta kyllä laittaa tuo sinne. 8 tapit, Meekenin pumppu sinne. OFG-arin ei mitään vai? Oliko 7-mallin se väyrynen? Joo, 7. Joo. Kalle. Ruosteeton väyrynen. 7-malli. Halakasin polttoainesuodattimen jalaan, kun kirein sen. Nyt se lähde käyntiin. Se oli fiksua. Sillä ne maksko halakastaan, kun se vee tähän liika tiukkaan se suodatin siihen. No pitäisikö hakea Karina takaisin? Siellä se ottaa. Oh Lord, Lord. My baby's good to me. She's good as good can be. Äläkä sano, että mä unohdin lapaset tuonne. Unohdin koneeseen, unohdin lapaset, nyt ne on kyly. No ne oli naisten koon, niin ne olikin mieluinen. Nämä on kauheat lapaa, en mä saa tehtyä. Alle 12 millistä pulttia ensin näillä rukkasilla auki. On se lystikö siellä on öljykoneen sai? Nostaa auto ylös, niin saadaan tuohon kaivon kohdalle. Niin, tässä on öljyerottulukaivo. Nehän on ollut hirveän vaikea laskea ne öljyt tuossa. Oma homma. Oma arpeeti sanoisiko näin. Mä koitin viimeksi ehdottaa, niin ei. Et oo yrittänyt. On! Sitten se on videolla, kun se erottaa kauan aikaa sitä. Tuhoaa ne muistikortit, missä se on. Mä aloitan tällä vaativimmalla. Eli liinojen poisto. Ei, ja jumi. Puukko. Menikö se jummi? 300 000 sataa. Tätä kyllä haistaa vähän semmoista niinku vastoinkäymistä. Yritän hakea niitä vastoinkäymisiä. Turpaan tuki ollaan vaikka järjettömän koikki. Onko mennyt poikki? Häh? Onko se rikki? Hyvä sauma tullut, mutta kun viereen. No joo. Mutta Nyt roskihin tämä, niin saadaan taas tehdä uusiksi. ei! Tuo arkistoja. Kuinka atomeiksi me tämä laitetaan? Pitäähän se avata. Mutta onko se selvempi kuin Ville avaa? No ei. Mutta Laatikko pois ja nostetaan tuohon pukkiin. Joo. Sitten toolit tähän ympärille ja Ja sitten vasta... pöytä tuohon. Joo, hai maalia ja muuta, niin maalataan lattiat. Sitten hai hopeatarjota ja keitä meille teet. Jep. Lähetään sillä. Samettisella tyynyllä Liptonia. Esittää sitä. No tää original, golvi, mente. Ota lapaset pois ja näytä sormilla, kuin se on tuon kokoinen. Joo. Eli puhutaan tuosta kupista. Joo, palotila. Palotilasta puhutaan. Joo. Här on much bigger. Eli siinä on niinku... Ja vaikka luulis, niin en oo tehnyt minä taltalla ja vasaralla, vaan se on Mesmekillä tehty ihan kunnolla. Okei. Ja Eli se on yksi varmaan suurimpia eroja
Orkkismoottori. Orkismoottori varmaan se ainoat erot pitkälle niin kuin sillain niin kuin perus itse motorissa. Mutta Sitähän moni on kysynyt. Mä tiedän, että Vesmekillä on vaihtunut koneistaja sen jälkeen. Että toivottavasti sieltä nyt löytyy kartat, piirustukset näihin meidän mäntiin. Mä uskon, että löytyy. Kyllähän se kone on siellä, niin se on siellä varmaan. Jos ei ole, niin ehitään se koneesta. Niin ehitään se kone. Se on myyty Kroatiaan. Käydään siellä. Käydään hakea se sieltä. Mutka. Kroatiassa on pikkusen noita näin. Siellä on vähän koneita. Kykyreissu. Tykyreissu Kroatiaan 2 kuukautta. Kuukautta, ei viikko. Olisiko mennä hukkaan. Ja sitten, haanko mä muhia vähän sulle? Pupuhäkistä muhia. Se on pehmeä laittaa polovisiin. Mutta otatko sä irti, jos mä pyörittelen? Onko sinne taas joku väärän kokoinen avaaja vasara? Se on kyllä 13. Niin öljyroppua varten. Eikö, ota vaihelaatikko irti. Tai siis turbiini irti. Onko se siinä kohilla? Kohilla? Ei oo 6 koloa. Minkä kokoinen? Pääseekö pulttikoneella? Ei oo, kannata mennä ulos kyllä. Tulee haalarit päälle. Mutta siihen varmaan pääsee kyllä muuta kuin tämmöisellä avaimella. Ensin hätään sitten rasiaparalle reikä oveen. Pääseekö tuolla edes? Onko se 6? Kaaleppi. Gudonen. Sano vain kohta. Kohta. Ei se. Se ei onnistu sille. Seuraavaa vai? Viilalla. Niin, jos kannan viilaa pois. Tuommoisella. Nyt kyllä yltää ja on oikea. Pyöräytä vähän Sano mihin päin? toiseen päin. No. Ai! Pidä kiinni. No nyt! Mun pitää hakea joku kauhea pihit. 27 hylsyä. No, oisit heti sanonut. Ei oo niin hirviä. On, täällä on liiankin isoja. Nyt tuli auto. Ajoneuvo. Ketä veikkaat? Marko. Aukes. Aukes. No heti niin negatiivinen. Ai jaa, tuliko hommi? Tuli. Senhän näkee vaatteistakin. Joo. Mä ajattelin, että sä sait oven pielusta tehtyä, niin tulit tähän sitten. Jäi poltteleen niin. Että. Meneekö noita sarjoja aina yksi periaate? Menee. Ei muuta kuin nyt pikkureikästä rusautat hampaat sileäksi. Käännä pikkusen toiseen päin. Se on tämmönen sarja per jakso ja sitten 1 kuukaudessa, niin näitä sitten rullattavia oikein. Tuopassa on joka paikkaan tuo. Mikä? Tuo. Ota tällä. Jäätävä. Ota tällä. Tasapäinen täkkipultti. Morantti sitä paitsi tuua 2. Eikö se on loppu? Toinen sarja oli loppu. Mistä tämä on kajonnut? Ei tämä ole tästä sarjasta. Tullut tehtaalla virhe. Ei tämä ole tästä sarjasta. Ei kyllä oo, ei. Niillä on jäänyt sinne yksi tuommoinen. No eipä se haittaa. Saa Ja T40. kiitetään Heidmannia. Noitahan ei mene paljon hukkaa. Pyöräytää Mihin päin? oikeaan suuntaan. Toiselle päin.
Siinä. Onko helppo tietää mihin suuntaan? Vähän taaksepäin. Onko tää oikea suunta? Onko tää taaksepäin? Siinä. Sitä ei tiedä. Mä en tiedä sitten kumpaan suuntaan mun tää pitää. Tänne päin. Nyt. No jännittää. Onko ne mäkki niin oikein joku laittanut kiinni? Ääne on tainnut nylyä vähyttää. Älä kinnaa sitä tuolla. Päästä. Noniin. Löyhäänkö? Onko hyvä? Sekö lähti heti? Yhteistyö. Yhteistyö. Se on 2 hammasta tässä kaikessa. Puoli kerrosta per hammas. Sitten jos ei oo sen verran varaa, niin ei koskaan auta. Paljon, joo ei, se on kyllä. Moni jää ottamatta. Siinä on vapaa kytki. Sitten, joko saa nylyvättä täysille. Pikkusen kun syö tartin kehää sormia. Siinä. Nyt mä väännän paskaksi. 2 kädellä. Nyt mä pidätän vastaan. Anna! Suutu jo. Kumpi? Pultti vai räikkä? Ei myllää. Haluatko nähdä tämän jatkuvan? Se on Ei! hirviä. Häh? Kyllä, jatkovarsikierron. Kätevä. Lyö Heidmanille terveisiä. Kätevä sarja. Mä en oo ikinä nähnyt tuommoista. Nyt puhutaan joulutinasta. Hallissa on liian lämmintä. Se meni... Ei oo mahdollista. Ei periaatteessa. Siinä on unohtunut karkasta. On. Käännäpä vähän taaksepäin. Mikä on taaksepäin? Ei niin paljon. No kokeilepa tällä 2 hampailla räikällä vähän. Nyt pidä kiinni. Kipinän ensi ainakin. Ja ylipohja mukaan. No ei se haittaa. Saatais nyt vaan irti se. Nyt mä taan kaasta näitä. Kokeileksä sä uudestaan? Onko nyt viimeinen? Ei. Se on jo 4. Pyöräytä johonkin. Johonkin. Vielä. Siinä. Meni liikaa. Siinä. Joo, ei kyllä tuo teksti pitää laittaa takaisin, eihän tätä kato kukaan. Hirvikään. Tyhjää hommaa teetätte. No joo, enpä poistanutkaan. Rupes vähän niinkö millä lailla. Laitetaan kartaanne hyllyyn. Eikö se kuulu sinne pikkulaatikkoon? Tuo ei ole liian pitkä sinne. Tuo on ihan 10 senttiä, 10 milliä liian pitkä siihen. Lovaa, ei mene kiinni se laatikko. Kuka on laittanut näin paljon pultteja? Noin. Se on nyt nylyvätty, nyt mä oon C-avaimen. Onko se 14 kun se on? Mitä jäljellä?
Nyt se on kunnolla sitten yllä. On kyllä tää pyöriä. Mä sanon, että ehkä Pyöriä hylsyä mikä se. se rälläkkä on ehkä edelleen paras. No aina sun pitää kaikkia kuvata. Saat kohta potkut, paskiainen. Ei se ollut kuin 14. Onko se 4? Näillä lapailla ei pysty tehdä. Itellä on käsi 7,5, niin lapaset on 14 set. Pikkusen lähti tavaraa tosta. Häh? Ei siinä ole enää mitään kantaa. Yllättävän vähän. Ei se ei kyllä sano ei yhtään mitään. Samppia vasaara. Voi hyvänen aika. Onko sä kahvea keittänyt vielä? Yhtään pulppia ihan. Joo. Ollaan vähän tehty tätä remonttia, niin kuin vuosien kokemus. No miten tuo jatkovartija lyö tuolla? Tuo kelepaa joka väliin. Ei se voi enää ottaa. Ei se ei kyllä ei mitään. Ei mitään. Nyt Kalle lyö tuohon räikän päähän. Ei sota mitään. Ei hyvänen aika. Se on välillä vähän semmoista. Miten tämän lähtisikö tää niinku ihan... Eihän tää oo 12. Ei se oo kyllä 12. Miksi tää 14 on niin löysä tuo? Onko se 14? Oh. On 12. Niin tästä joku on löytänyt. Se on se. Niin kun se laittaa ihan oikeaan paikkaan, niin se on ihan oikein. Se oli kätevä kyllä nylväyttää paskaksi tuo, niin Kyllä se kannattaa ensin. on vähän tekemistä nyt. Ajetaan automaatilla ensi kaudella. Näillä näkymin joo. Saa irti. Ota laatikko vaihtunut, ei tuota ryökälettä saa irti enää. Ei se siihen pure. Justiin lyön tahallani sormea. Oliko se 10 vai 9, mikä sä aloit koittaa? Tää puoli tuntia tuossa. No nyt ollaan jo hehtaarissa. Sitten se on hyvä, kun on tuommoinen oikein kartio, niin se ei ota ei ota. Nyt kahvia keksitään. Kahvi. Ei, Ja nää lapaset. kerätään voimia. Raavalle vietä. Stamppini lyö. Kaikki, äläkää enää ostako noita 12 kokoisia hanskoja. No anna mulle 9, tota noita 12 se kun... Ei nuilla pysty mitään tekemään. Yleensä. Joo, se oli väärä ala. Joo. Ja siitä puuttuu nuo loveekki, pitää tehdä nekin. Se saa jatkossa ihan tasapään ruuvimesselillä pukattua tästä. Se on kätevä, kun tuohon otettiin irti, niin se kato lähtee kiristää sitä. Niin. Laitetaan takaisin. No joo. Se on kätevä, kun sä saat nyt niin 45 minuutin jakson, kun tää 6, ei, 9, 8, 9 minuuttia. Sä tilaat tuosta lohtosta kierteen. Kyllä mulle yksi pultti irrotus, niin se ei oo mikään. Heemupelto. Ei se ollut. Tosiaan se voinut käydä huonomminkin, olisi jäänyt ottamatta. Sitten on vielä kolmas. Hei, nyt mun pitää keskittyä. Nyt tarkkana. Siis ei muuten, mutta... Tätä et nylvää. Ei muuten, mutta kun se on tartinpultti, se on pitkää, noita ei oo missään. No. Ei käynyt kuinka. Ja laatikko on irti. Onko kahvit keitetty? Ei oo vielä, mutta keitetään. Mä sanoin, että rupeaa olemaan se aika. Tuleeko ölppää? Odottaa mennä tonne pakkiin. Pakkiin veet. Se olisi ollut sitä noin jäseniä. Ja nyt kunnon
Kunnon nosto selällä siitä. 130 kiloa. Krii! Voisiko elmukelmuja hauata? Se on kyllä niin kauan pois meidän silmistä, että pitäisikö se ihan hauata. Niinku tää oli tää huumekuningas Meksikossa, eikö missä oli? Pablo. Pablo Escobar. Joo. Vai Aarni. Oh. Se niin. Linnusperähän Teemun pihalle tyllyihin. Vai. Kaseella kuoppapihalla. KRP:llä ihmettelee, että ne rupeaa etsiä puunkaatorahoja. Mersun vaihelaatikkoja pihalle. Mutta Joo, tässä laitetaan. anna tänne, niin mä oikein nykäise selällä, niin päästään sitten oikein kahville. Hesperiaan. Istumaan. Hesperiaan kahville. Laitatko se alle? Se on rullilla. Se on rullilla ja mä oon jäykkä. Ei oikein syttynyt. Se on tikku tehty. No. Se on kyllä hyvä kyllä. Ei, se ei muuta kuin ottaa parempia päiviä. Niin kauan, että joku keksii oikeaa ohjauksen. Niin, tai posti löytäisi Tanskaa sen ohjauksen. Se on mulla linnusperässä kuupaketti. Tuo meidän voitaisiin nikkaroja. Onneksi meillä on kyllä puuseppäkin täällä mukana. Että se voisi tehdä tuohon semmoisen paneeloja tänään. Paneeli pitää olla. Niin. Ei mikään lastulevy. Muutaman metri kyllä jäi. Pitäisikö se uitata? Se voisi paneeloja. Pitäisikö täällä paneeloja arkku tälle vehkeelle? Häh? Reikä tuohon. Niin. Ei mitään, kahville. Eikö me keittää kahvia, niin me värkätään tämän kanssa, että me saadaan tämä tuonne lumihankeen, niin sen keväällä sitten kun se sulaa, niin saa se otettua pois sitten. Jep. Mutta laitetaan se nyt heti pakettiin ja muuta, otetaan ulos, niin mä koneella vie se linja-auto edes. Ei viiäkään. Pukataan nurkkaan johonkin. Mitä sanoit? Niin, että me oltais melkein saatu motti tänään valmiiksi, mutta se yksi pultti teetätti sen verran. Vaihelaatikon pultti. Kalle sen Mitä sille seuraavaksi? No se pitää varastoja. Ei vaihelaatikko. Joo, vaihelaatikko. Eikö moottori? No vaihelaatikko nyt varastoida näillä näkymin ikiroutaan. Okei. Okay. Eli Alaskaan tai Siperiaan. Joo. Ja sitten motti lihoiksi pitkälle ja sitten yksi mäntä meidän pitää vaihtaa siihen. Sitten muuten varmaan käy tuolla Messmekillä niin lakkikourassa käydä yhden männän kahteen, jospa se pystyisi tehdä saman moosen mitä nuo on vanhat. Että. Sitten kasaa ja sitten Vetoja. arvasin. Pari sähköjohtoa. Pari sähköjohtoa, joo. Joo, ne pitää. Vesipumpulle ja polttoainepumpulle uudet johot ja muuta ei tarvikaan. Muut menee niinku patterilampuille. Joo. Ja katso, jos puhelimeen löytyy semmonen appi, jolla voi ohjata vilikkuja ja kaikkia. Tiedätkö, että oma vaan semmonen yksikö. Joo. Ois aikana. Joo, kyllä niitä löytyy. Se on vähän semmoista. Sano vielä hyvästi. Hyvästi.